Lapseni pyysi pahvilinnaa synttärilahjaksi. Ja niin ihanaa kuin olisikin tehdä tommonen mega Pinterest-linna, niin mä aloitin tällaisella kokoon taittuvalla versiolla. Tää voi olla nukketeatteri, kioski, linna. Tein siihen 3 sivua, että se pysyisi pystyssä. Tuon keskimmäisen mä päällystin tapetin jämällä, jonka mä oon saanut joskus lapsena mummilta. Käytin eri kepperiä ja vettä. Muut sivut päällystin sanomalehdellä ja myös liimavesisekoituksella. Tuon keskimmäisen mä maalasin vaaleanpunaiseksi ja sit mä ajattelin, että toisella puolella olisi vähän niin kuin päivä ja toisella puolella yö. Yritin saada tuohon tosi semmoista elävää tekstuuria tuolla maalilla. Tältä näytti tässä vaiheessa. Olin aiemmin ostanut Vintedistä tuommoista satiinista pussilakanasettiä, niin mä tein siitä nyt verhot tuohon keskimmäiseen ja pitsiä tietenkin verhojen reunaan. Mä kaivelin oikein laatikoita ja löysin tämmöisiä krakelointimaaleja, niin mä yritin niitä, mutta ne ei todellakaan enää toiminut, ne olikin jotain 10-15 vuotta vanhoja. Mutta mä sitten käytin ton pohjamaalin pois tollaseksi ruosteen tyyppiseksi tekstuuriksi. Mä jatkoin sitä vielä tästä videon vaiheesta lisää ja laitoin kultamaalia päälle, niin se ei jäänyt todellakaan noin laikukkaaksi. Ja verhotkin peittää osan tosta laikukkuudesta. Mä olin ajatellut pilviä tänne, mutta se ei sit jotenkin natsannutkaan. Tuolle yöpuolelle mä liimasin tommosen valoverhon vaan. Se tuli näyttää tältä. Aika kiva. Ja sitten päiväpuolelle tuli vähän pidemmät verhot, joihin laitoin myös pitsinauhat pitämään niitä tolleen nätisti kiinni. Sitten mä halusin sinne myös tuommoista köynnöstä, niin kuin vähän jotain kasvillisuutta. Niin sellaista liimasin kanssa. Ja sitten ruusu. Toi väri sopi mun mielestä ihanasti tohon. Tadaa! Ja tällä puolella toi tekstuuri onnistui mun mielestä tosi ihanasti. Toi näyttää tosi kauniilta. Yeah! Sitten tuon keskiosuuden verhot oli tosiaan siitä satiinipussilakanasta. Mä sitten himassa höyrytin ne, niin ne alkoi näyttää tosi paljon paremmalta. Tuohon tuli tämmönen, mikäs ton nimi nyt on ton nauha. Ja sitten mä revin tuosta nauhasta myös noita tasseleita ja letitin kultanarua ja kiinnitin noi verhot sillä. Ensimmäistä kertaa tää pääsi käyttöön synttäreillä tuohon majaan. Mä ehdottomasti jatkan tätä vielä, koska mun mielestä tuohon mahtuu vielä paljon koristeita. Tässä on tää vielä vähän paremmassa valossa. Yötaivaalle tuli tietenkin tähtiä. Tää onnistui ihan sairaan hyvin. Lapsi rakastaa tätä ja sanoi, että tää on maailman paras lahja.